Zone Park. Viihdekeskus, jossa viihtyi jokainen. Paikka, jossa jokaisen oli hyvä olla. Hauskuutta riitti joka makuun ja tunnit tuntuivat minuuteilta. Tänä päivänä Zone Park on kuollut, mutta yhteen aikaan se oli yksi mun suurimpia intohimojani. Mutta mikä oikeastaan on Zone Park? Me käydään sen nyt läpi ja samalla tsekataan, onko Zone Park vielä hengissä. Zone Parkista oli tarkoitus tulla internetin seuraava suuri viihdekeskus, jota aikanaan mä lähdin intohimoisesti yhdessä mun ystäväni Torpen sekä Paavon kanssa kehittämään. Ja ihan aluksi se oli pelkkä keskustelufoorumi. Ylipäätään yhteen aikaan mä olin todella koukuttunut kaikista keskustelufoorumeista. Muun muassa näitähän löytyi vaikka NHL-keskustelufoorumeita, Aapelin keskustelufoorumi oli kans yksi, ja sitten taas olla Jippiillä kans joku oma foorumiinsa. Myös pienempänä mä tykkäsin käyttää aikaani Miniklipin sekä Newgroundsin kaltaisilla sivustoilla. Ja mä mietin, että mitä jos mä pystyisin luomaan Zone Parkin, missä olisi niinku yhdistettynä kaikki keskustelufoorumit, netin kuumimmat pelit, animaatiot, videot, eli oikeastaan tasan niinku Newgrounds. Ja niin me lähdettiin kehittämään, tai siis matkimaan, ja tehtiin Zone Park. Ihan aluksi Zone Parkiin piti luoda logo, ja ensimmäinen logo oli tyylin Torpen tekemä joku Paint Zone Park-juttu, mut muistaakseni jossain vaiheessa Torpen äiti taisi tyyliin Photoshopilla tai jollakin tehdä meille sellaisen Zone Park-logo, ja me oltiin ihan fiiliksiä siitä, että vitsi, tää on hyvä logo, ja tää tulee näkymään siellä sivustolla. Ja ylipäätään netissä oli silloin aika valmiita pohjia, mihin pystyi tehdä omat keskustelufoorumit, ja kyllä mä muistan, että mä kolusin jotain ilmaisia sivustoja, jotka niinku auttoi oman niinku kotisivun tekemiseen. Me tehtiin ne keskustelufoorumit, ja suurin piirtein jokainen niistä kategoriasta oli hyvin samanlaisia, mitä vaikka Aapelissa löytyi. Siellä oli videopelit, urheilu, musiikki, kaikki tämmöiset tosi perinteiset. Sitten kun me oltiin luotu nämä keskustelufoorumit, me alettiin levittämään sitä eteenpäin. Me mainostettiin sitä häikäilemättömästi tosi monissa niinku erilaisissa sivustoissa ja palvelimissa. Ja mä luulen, että jos YouTube olisi siihen aikaan ollut niin iso juttu, niin mä olisin varmaan itse ollut se ärsyttävä nilvi, joka kommenteissa mainostaa omaa nettisivustoa kaikkien videontekijöiden kommenteissa. Zone Park oikeastaan lähti ihan hyvin. Kyllä mä muistan, että siellä oli joka päivä aktiivista keskustelua. Vaikkakin monesti se taisi olla vaan, että se oli niinku todellisuudessa minä, Torppi ja Paavo, jotka kolmesta vaan puhuttiin toisilla ja koitettiin herättää keskustelua. Se oli Zone Parkin alku, ja me toivottiin, että tästä voisi tulla jotain hyvin suurta. Tänä päivänä valitettavasti Zone Parkia ei enää ole olemassa, mutta katsotaan, löydettäisikö me jotain Zone Parkin jäänteitä, jos me ehditään Googlen avulla. Eli nyt mä oon googlettanut Zone Park, ja täältä ei kyllä löydy oikeastaan mitään, mikä viittas mun tuntemaan Zone Parkkiin. Ensimmäinen linkki meidät vie jonnekin Sport Zone Family Fun Center Chicagolandissä. Okei? No tää ei oo mun Zone Park. Täältä ei löy mitään, mutta suurin osa tuntuu olevan tää Sport Zone Parkia. Mutta missä on se oikea Zone Park? Se Zone Park, minkä piti mullistaa suomalainen internet! Kokeillaan vielä toisen. Zone Park Forum. Mä muistelinkin tätä, koska mä aika vasta tutkeen tätä asiaa. Yksi nettisivuja, missä me mainostettiin Zone Parkia, oli Travian.fi. Se nettipeli, mitä me pelattiin siihen aikaan kovasti. Ja ai vitsit, tää on niin nostalgista! Täältä me avataan, ja tänne on kirjoittanut Pate, legioonalainen. Ja kyllä, puhutaan totta kai Paavosta. Ja Paavo on tänne kirjoittanut, tässä on linkki uudelle foorumille. p3foorumi.info/Zone Park. Zone Parkin ideana on lähinnä tutustua uusiin ihmisiin ja rupatella täällä kaikkien kanssa. Tätä foorumia saa mainostaa, jotta saamme lisää uusia käyttäjiä. Kertokaa siis kavereillenne tästä ja pyytäkää häntä kirjautumaan sisään. Tarkoituksena olisi kerätä mukava poppo ja yhdessä jutella täällä kaikesta, mitä laki sallii. Hyviä rupatteluhetkiä. Oi että, onko tänne tullut kommentteja? Ihan hyvät sivut. Rekisteröitkö? Haha. Ihan hyvältä näyttää. Saatan jopa rekisteröityä. Ihan siistinnäköiset foorumit. No niin, mä sanoin! Porukka tykkää, porukka tarvitsee tällaisia foorumeita. Zone Park ei ole pelkkä foorumi. Zone Parkille ollaan tekemässä oma viihdyttävä kotisivu, jossa on muun muassa vieras kirja, kasa parhaimpia nettipelejä, mitä olen pelannut, hauskoja videoita, omia animaatioitamme, sulissa tikkukko animaatiota. Ei! Me oltais oikeesti meidän pivot animaatiota jaettu. Muistatte se video, missä mä näytin mun pivotilla tehtyä tikkukko animaatiota?
Oh, vitsi, taisi olla mahtava sivusto. Te voitte myös antaa omia ideoitanne Zone Parkin edistämiseen. Huom! Zone Park-sivut ovat vielä kesken. Julkaisupäivä ei ole vielä tiedossa, mutta kerromme toki heti, kun saamme tietoon, milloin Zone Park-sivu julkaistaan. Me oltiin niin intohimoisia tästä, me haluttiin tästä iso juttu. Zone Parkin logosta on tulemassa todella upea, sillä meillä on logojen asiantuntija ja tekijä tekemässä logoa. Hetkinen, puhutaanko me nyt Torpeen äitistä vai Torpesta? Logojen asiantuntija. Joten varmista, että rekisteröidyt ensimmäisten joukossa Zone Parkkiin, kasvavaan huvikeskukseen. Äläkä unohda rekisteröityä. Ai vitsit! Tästä paistaa ne puhas intohimo, mikä meillä oli Zone Parkkia kohtaan. Kasvavaan huvikeskukseen. Me oltiin ihan tosissaan tässä. Perusteema, valmisfoorumi, mainoksia vähän alueita. Juu, en rekisteröitynyt. Melko paljon näitä keskustelufoorumeita on parempia kuin tämä. Pulkkinen, voit painoa takaisin Travianin ihmeellisen maailmaan. Zone Park oli täydellisen juttu, mitä löytyy. Perusvalmisfoorumit, joita on jo miljoonia, jotka eivät tarjoa mitään uutta. Hei, come on, mitä tää nyt on? Mainostaminen taisi muutenkin olla kielletty. Kuule, jos meillä on hyvä markkinaidea, niin me ei katsota sääntöjä. Me tehdään kaikki, mitä se vaatii. Täällä alussa me oltiin pakotettu sitä linkkiä Zone Parkkiin. Valitettavasti viimeksi kun mä tsekkasin, sitä ei ollut olemassa. Kokeillaan nyt vielä kerran. Ei. Nykyisin Zone Parkin tilalla löytyy vippifirma.fi. Miten tämmönen ollaan sallittu laittaa Zone Parkin tilalle? Ja ylipäätään vippifirma. Mitä jos onkin vaan Paavo, joka on koko ajan hyötynyt musta ja on tehnyt salaa multa tämmösen vippifirma ja nyt se jotain tonneja käärii kotona. Ilmeisesti P3-foorumia ei tosiaan enää ole olemassa. Niitä oli siis lukuisia ihmisten tekemiä omia foorumeita, missä keskusteltiin vaikka NHL:stä. Mä olin jollain P3-foorumi NHL-keskustelu palstalla silloin kans. Jokainen niistä johtaa nykyään vippifirmaan. Palahistoriaa ja nostalgiaa on tuhottu jollain vippifirmalla. Ainoa vielä tänä päivänä internetistä löytyvä todiste Zone Parkin olemassaolosta on tää Travian postaus Paavolta. Tää on tosi surullista. Zone Park, sitä ei enää oo. Zone Park oli tosiaan silloin, ennen kuin edes YouTubea mä olin ikinä löytänyt, sellainen intohimo-projekti, josta mä toivon, että siitä tulisi jotain tosi siistiä. Mutta valitettavasti sitä ei ikinä tapahtunut. Mutta mä tykkään vielä miettiä sitä, että mitä, jos Zone Parkista olisikin joskus tulla niin kuin iso juttu? Jos me oltaisiin jaksettu ylläpitää sitä. Tää oli taas näitä perinteisiä ideoita, että hetken aikaa se kuulostaa tosi hyvältä, mutta sitten käytännössä, kun me alettiin enemmän ja enemmän rakentamaan sitä, esimerkiksi niitä kotisivuja, niin jossain vaiheessa se mielenkiinto vaan kuolee siihen, pikkuhiljaa me kaikki unohdetaan se, ja Zone Parkia ei ikinä tapahtunut. Mutta mitä, jos me oltaisikin jaksettu puskea sitä vaan eteenpäin ja eteenpäin? Olisiko siitä joskus tullut jotain? Ja voisiko se tänä päivänä kisailla siellä kaikkien A-peleiden ja pelikoneiden ja näiden ohella siellä? Jos se olisikin nykyään suomalaisten eniten käyttämä sivusto. Jos se olisikin seuraava riemurasia, mutta sitä vielä laajennettuna keskustelufoorumeihin, peleihin ja kaikkeen. Todennäköisesti ei, mutta mä tykkään silti leikitellä ajatuksella. Zone Park, rest in peace. Ja mä toivon, että mä vanhalta tietokoneelta löytäisin jotain todisteita vielä Zone Parkista. Esimerkiksi jotain kuvia, mitä voisin myöhemmin teille näyttää vaikka Twitterissä tai jossain. Koska Zone Park on sellainen, että se on myöhemmin jopa alkanut kiinnostamaan mua uudelleen. Siis ei sille, että mä tekisin Zone Parkia, ei todellakaan. Mut mua kiinnostaisi nähdä, mitä kaikkea me kerettiin jo saada aikaan. Jos vaikka jostain löytyi se vanhat kotisivut, mitä me oltiin tekemässä. Miltä ne näytti, mihin pisteeseen se kaikki jäi, mihin se romuttui. Joka tapauksessa tää oli tosi kiinnostavaa, ja kertokaa kommenteissa, mikäli teillä on ollut jotain omia projektejanne, mitä te olette joskus intohimoisesti tehneet pitkälle, mutta jossain vaiheessa teillä vaan mielenkiinto loppuisi, eikä siitä ikinä tullut mitään. Ja ylipäätään, onko siellä jopa jotain, joka saattaisi muistaa Zone Parkin olemassaolon. Joka tapauksessa me palataan jälleen seuraavassa videossa, toivottavasti viihdyitte tämän äärellä, ja Zone Park, rest in peace, mutta me palataan seuraavassa videossa. Tosi outo lopetus. Moi vaan kaikki!